ja tervetuloa Binogiin. Tulemme seuraavissa klipeissä käymään läpi, mitä Binogi on, miltä itse alusta näyttää, miten kirjaudut sisään sekä tutustumme oppilas- ja opettajaosioon. Aloitetaan. Saatat ihmetellä, mikä Binogi on. Lyhykäisyydessään se on digitaalinen oppimisalusta. Binogi koostuu lyhyistä animoiduista videoista, joissa selitetään monimutkaiset kokonaisuudet yksinkertaisella, hauskalla ja opettavaisella tavalla, käyttämällä selkeitä esimerkkejä ja arkipäivän tilanteita. Sekä ääni että tekstitys ovat saatavilla useilla kielillä, ja äänen, kuvan, tilanteen ja tekstin yhdistelmä helpottaa oppilaita ymmärtämään ja vastaanottamaan tietoa. Useissa videoissa on myös tietovisoja 3 eri vaikeustasolla, jotka auttavat oppilaita leikkimielisesti oppimaan, samalla kun ne stimuloivat oppilasta itsenäiseen oppimiseen. Meillä on 9 eri oppiainetta. On matematiikka, fysiikka, kemia, biologia, maantiede, historia, uskonto, yhteiskuntatieteet ja ympäristöoppi. Videoidemme lähtökohta on opetussuunnitelman tavoitteissa ja ne ovat alan asiantuntijoiden tekemiä. Ja aivan kuten sinäkin, me asetamme oppilaan oppimisen keskiöön. Yhdessä voimme luoda koulun kaikille.